Tervehdys kaikille, Kaisa Honkonen ja Suomen e-oppimiskeskuksesta täällä taas tänään. Tänään minulla on aiheena hybridiopetuksen kulmakivet. Ja tässä on, käydään vähän pohdintaa siitä näistä eri näkökulmista, joilla hybridiopetusta voidaan toteuttaa ja ennen kaikkea nyt suunnittelun lähtökohtia, joita meidän tulisi ehkä ottaa huomioon. Mä oon pyrkinyt nostamaan esille erilaisia kysymyksiä tämän hybridiopetuksen, sen opetusprosessin suunnittelun tueksi, joista sitten voidaan yhdessä ensi viikolla, kun tavataan, niin hieman enemmän sitten keskustella, mitä ajatuksia teillä on ja mitä te haluaisitte näihin kysymyksiin myöskin lisätä. Kun me lähdetään suunnittelemaan kokonaisuutta, niin sen oppiminenhan on se meidän, aina se meidän tavoite. Ja lähdetään miettimään sitä, että mikä tukee sitä oppimista, minkälaiset elementit auttaa muistamaan asioita ja linkittämään asioita toisiinsa. Me ajatellaan hybridiopetustilaisuutta, niin millaisia oppijoita meillä on tähän opetukseen osallistumassa, mistä heille syntyy motivaatio ja mikä voisi koukuttaa heitä osallistumaan tai toisaalta myöskin oppimaan ja kenties myöskin meitä itseä oppimaan uusia asioita. No, oppimisesta sanotaan, ja on niin kuin varmastikin jokaisella meillä myöskin kokemuksia siitä, että tunteet on vahva asia, joka sitoo asioita yhteen. Eli jos me pystytään herättämään jonkinlaisia tunteita siitä meidän opetettavasta asiasta siellä oppimisprosessin aikana, niin sitä varmemmin me saadaan sitä oppimista tuettua ja luotua niitä kiinnekohtia niille asioille, että ne liittyy ja niitä on helpompi muistaa. Sama liittyy visuaalisuuteen, että mitä visuaalisempi joku kokonaisuus on, niin toiset ihmiset muistaa vain asioita paremmin, kun siihen liittyy joku kuva tai joku kokonaisuus. Osallisuus ja oma ääni, se, että me tunnetaan olevamme osa jotain ryhmää, me tunnetaan olevamme jotain, että me voidaan sanoa asioita ääneen, me voidaan tuoda omia näkökulmiamme esiin, niin sitä enemmän me pystytään tukemaan sitä oppimisen prosessia ja opiskelijoilla, kun me pystytään nämä asiat opiskelijan näkökulmasta varmistamaan. Ja se on hyvä asia miettiä myöskin tämän hybridiopetuksen kannalta. Miten me nämä asiat pystytään huomioimaan siinä kokonaisessa opetusprosessissa? Mä oon vähän listannut tänne muutamia starttikysymyksiä pohjalle ja ajatellen nyt ehkä sitten sitä kokonaisuutta sekä tämän tämmöisen niin kuin samanaikaisopetuksen näkökulmasta, että sitten sen näissä tilanteissa, joissa ollaan sitten etänä mukana sen ryhmän mukana. Ja ehkä se ensimmäinen kysymys on, että kuka ja missä on? Kuka on ja missä on? Ja tässä on niin kuin hyvä muistaa se, että hybridiopetushan on pitkän aikaa ollut esimerkiksi sairaalaopetuksessa niin yksi muoto, että sieltä opiskelijat pystyvät olemaan osana omaa luokkaansa ja oman luokansa toiminnassa. Niin se, että pystytäänkö ääntä käyttämään niissä tilanteissa, onko mikrofonin käyttö siis mahdollista, että onko tila sellainen, missä sitä voi hyödyntää, vai onko se chatti sitten ainoa mahdollisuus. Niin miten me huomioidaan nämä erilaiset tilanteet? Se kokonaisuus ja ne tavoitteet sieltä sisällön näkökulmasta, tietojen näkökulmasta, taitojen näkökulmasta. Ja onko tällä kyseiselle opintojaksolle, on se sitten etäjakso tai lähijakso, niin onko se tulossa kokeita tai näyttöjä tai jotain muuta osaamisen osoittamisen tapoja tai osaamisen osoittamisen tilaisuuksia. Ja miten se arviointi on kaiken kaikkiaan suunniteltu siinä kyseisellä jaksolla toteutettavaksi. No sitten jos me mennään siihen tekniikkaan ja teknologiaan, niin mitä laitteita meillä on käytettävissä siellä luokkahuoneessa ja toisaalta niillä ihmisillä, jotka on sitten etänä. Toimiiko yhteydet opettajalla siellä luokassa niillä opiskelijoiden omilla koneilla ja niillä etänä olevilla? Ja onko meillä tukea saatavilla ennen kaikkea nyt itselle siihen teknis-pedagogista tukea siihen hetkeen, mutta sitten opiskelijoille myöskin tukea siihen itse oppimisprosessiin, teknisiin ongelmiin ja toisaalta myöskin digitaitojen vahvistamiseen, koska silloin kun me ollaan etänä, me aina tarvitaan digitaitoja hyödyntääksemme teknologiaa parhaalla mahdollisella tavalla. Jos me puhutaan samanaikaisopetuksesta, ihan tosi käytännön pikkuvinkkejä, niin aina se, että me tehdään materiaalit suoraan digimuodossa, oli se sitten Teams tai Classroom tai mikä tahansa muu, ja kaikki voi niitä käyttää sitten siellä. Mutta sitten se, että miten me saadaan se opettajan ääni sinne verkkoon, niin nytkin tällä hetkellä mulla on tässä vain mun kannettava mikrofoni käytössä, mutta hyvä olisi käyttää konferenssimikkiä, ja silloin
jos siinä tietyssä paikassa pysyy, ja se pystyy myöskin pienellä säteellä, jos vaikka liikkuukin ja tykkää kävellä puhuessaan, niin pystyy sitä käyttämään. Mutta sitten jos liikkuu paljon, jos on henkilö, joka esimerkiksi taulun edessä tekee paljon taulua, tykkää kirjoittaa, kulkea tilassa, niin silloin langaton mikkisetti on ihan puhtaasti paras. Et se on semmoinen, niin kuin saadaan se ääni kulkemaan sieltä sitten joka puolelta, riippumatta missä se opettaja siellä tilassa kulkee. No, sitten se opiskelijoiden äänet saadaan verkkoon, eli tässä on ajatuksena se, että jos meillä on samanaikaisopetustilaisuus, jossa on opettaja ja osa opiskelijoita verkossa, niin miten se ääni saadaan sinne liittymään? No, niin kuin kaikista yksinkertaisin on aina se, että jos on joku luentotilaisuus ja joku kysyy jotain, niin pitäisi aina muistaa toistaa se kysymys siihen, jos on käyttää mikrofonia, on se sitten mikkisetissä tai konferenssimikissä tai tietokoneen kannettavan mikrofoni, niin esittää sen kysymyksen uudestaan siihen ennen kuin lähtee vastaamaan. Toinen vaihtoehto tietenkin on saada se, että siellä on joku, joka toimii luokassa vähän niin kuin kirjurina ja toistaa ne kysymykset vaikka chattiin, niin että ne verkossa olijatkin tietää, että joku on kysynyt jotakin ja siihen opettaja nyt sitten vastaa. No, ryhmätöiden kannalta on aina se, että jos muodostetaan erilaisia ryhmiä, niin se, että me saataisiin se etäporukka johonkin ryhmään, on se sitten heidän oma ryhmänsä tai sitten niin, että heidät on jaettu useamman paikalla olevan ryhmän kanssa niin, että he on mukana siinä. Mutta ehkä se kaikista tehokkain tapa on se, että etäryhmällä on oma kokonainen ryhmänsä ja joku paikalla olijoista on siinä ryhmässä mukana. Niin, että hän näkee sen, että mitä siinä luokkatilassa tapahtuu, jos tulee muutoksia, niin kuin esimerkiksi ryhmätyön ajan kestoon ja muuhun sen sellaiseen, niin hän pystyy nopeasti siinä reagoimaan ja kertomaan sinne etänä oleville, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Plus sitten, että hän, se ei myöskään se meidän etäryhmä unohdu siitä, kun meistä varmaan jokainen on osallistunut aika monta kertaa sellaiseen tilaisuuteen, että meillä on ollut joku paikalla oleva ryhmä ja sitten muutamat ihmiset on verkossa, niin ne verkossa olijat helposti on unohtunut sinne verkkoon ihan yksinäisen, eikä kukaan muistanut kysyä, että onko niillä jotain sanottavaa, jota he haluaisivat sanoa tai kysyä. Ja jos ei ole sitten rohkea ja rupeaa huutelemaan sieltä, niin voi olla, että jää huomiotta sinne verkon toiseen päähän. Niin tässä se malli, että sillä etäporukalla on joku fyysisesti läsnä oleva ihminen, joka tuo sitten sen etäryhmän ääneen sinne tilaisuuteen esiin ja esittää kysymykset, joita etäryhmällä sitten kenties on. No, sitten jos me ajatellaan sitä opetusta, ohjausta ja tukea kaiken kaikkiaan, niin miten sitä etäopiskelijaa voidaan sitten huomioida? No, ensinnäkin nämä, että meillä on ne slaidisetit, joita me otan tunnin aikana käyttää, niin ne on oikeasti jaettu jo ennen sitä tuntia. Niin, että siellä on mahdollisuus myöskin siihen, että verkko-opiskelijat pystyy seuraamaan sieltä. Jos ne tiedostot ei esimerkiksi avaudu, niin heillä on jo linkki olemassa valmiina, josta he sitä voi käydä sitä materiaalia läpi. Tämä on myös erittäin hyvä asia saavutettavuuden kannalta, ja monet sellaiset ihmiset, joilla on esimerkiksi lukivaikeuksia tai jotain muuta tämän kaltaisia haasteita, niin he kyllä toivoisivat sitä, että ne slaidit olisi etukäteen tarjolla, niin että niihin voisi tutustua, jolloin pystyisi keskittymään siihen, että mitä luennoitsija tai sen puheenpitäjä, niin mitä hän ajattelee, ja käydä sen materiaalin ensin läpi ja sitten keskittyä siihen itse luentoon. Ja sitten ihan käytännön tilanteen kannalta, niin se, että kun on jaettu sinne verkkoon jo etukäteen, niin se, että me käytetään käytännössä sitä luokassa olevaa taulua niin suoraan jo semmoisena isona näyttönä ja pyöritetään sitä tavallaan sitä esitystä siellä Teamsin tai minkä tahansa Zoomin kautta, niin silloin meillä on käytännössä se sama tilanne siellä verkossa kuin luokassa ja me tiedetään tarkkaan, missä me mennään, me pystytään hallinnoimaan sitä tilannetta. Silloin siinä pystytään näyttämään myöskin nämä chatti-ikkunat ja katsomaan se, että niitä kysymyksiä, jos niitä verkossa herää, niin ne näkyy sieltä myöskin sitten kaikille. Ja toisaalta sitten, jos valitaan sieltä se yksi opiskelija, joka sitä etäryhmää hän niin kuin fasilitoi ja on heidän äänensä, niin pystyy nostamaan sitten kättänsä esille ja tuomaan niitä kysymyksiä sitten luennoitsijalle myöskin tai sille opetuksen vetäjälle niin esiin sieltä verkon kautta. Semmoinen yksi, mitä on aina välillä tapahtuu, on se, että nostetaan niin, että läppärin kamera käännetään sitä
seinää vasten tavallaan, missä ne kalvot on heijastettuna. Tämä on ehkä semmoinen kikka, mikä on niinku äärimmäisessä hätätilanteessa, että jos mikään muu ei enää toimi, niin ehkä sitten, mutta pääsääntöisesti nyt semmoinen kokemus on, että niistä ei kyllä juuri mitään selvää saa, että jos sitä yritetään epätoivoisesti näyttää sitten sen läppärin kameran kautta. No, tätäkin on paljon kysytty aina silloin tällöin, että tarvitaanko sitä liikkuvaa kuvaa sieltä, tarvitaanko kameraa ja liikkuvaa kuvaa. No, alussa tietenkin voi sitä osallisuuden näkökulmasta miettiä, että haluaako näyttää sitä yleiskuvaa sieltä luokasta, että täällä on porukkaa. Siinäkään ei voida niin kuin ilman kenenkään lupaa lähteä sitten taas niin kuin kauhean laajalle sitä yleiskuvaakaan levittämään, että siinäkin täytyy olla vähän niin kuin tarkkana, ettei tule sitten mitään tämmöisiä tietoturva- tai tietosuoja-asioita, joita sitten pitäisi ottaa huomioon. Mutta se, että semmoinen, jos opettaja pysyy paikallaan, niin silloin on kiva, että on siitä puhujasta jonkunnäköinen kuva, niin kuin teillä on nyt tässä mulla. Mutta jos mä olisin kovasti juoksisin täällä ympäri tätä tilaa, niin enkä olisi siinä kameran ääressä, niin silloin kyllä kannattaa ennemminkin sulkea se kuva, koska se sitten taas häiritsee, jos siellä niin kuin välillä vilahtaa joku jossain ja siitä ei niin kuin varsinaisesti ole mitään iloa. Se tässä viimeisenä pointtina on toi, että jos suurin osa meistä on verkossa, niin sitten se tilanne pitää arvioida uudestaan. Se läsnäolon tunne, jota meidän pitää pystyä luomaan sinne verkkotilanteisiin, niin se kyllä syntyy näistä tästä elävästä kuvasta. Että se, että jos tässä olisi vaan mun nimikirjaimet KH ja eikä mitään muuta kuin musta tausta, niin mä veikkaisin, että silloin siitä semmoinen niin kuin minusta henkivä läsnäolon tunne ei vahvistuisi samalla tavalla. Että se kuva on kyllä tietyissä tilanteissa aika tärkeä. No sitten on tämä, että pitääkö tästä tehdä tallenne. Niin onko siitä tallenteesta hyötyä jälkikäteen? Yleisesti käyttää mistään keskustelusta, jotka on niin kuin yleisiä keskusteluja, ne ei tallennossa tuskin tarvitaan. Ja jos pitää puhtaan luennon, niin tekeekö tallenteen siitä luontohetkestä vai tekeekö tallenteen tiivistelmästä esimerkiksi tunnin jälkeen? Et mikä on sitten se, niin kuin sen tallenteen pointti, niin se on aina hyvin, hyvin tärkeä niin kuin sitten miettiä, mitä siltä tekee. Joskus niitä tallenteita tulee tehtyä ihan vaan huvin vuoksi, sitten ne jää tuonne pyörimään ja yhtäkkiä on tietokoneen kova levy täynnä, kun siellä on tallenteita ja videoita hirveät määrät tai vaihtoehtoisesti jotkut drivit on täynnä, kun sinne on tullut tallennettua kaikenlaista. Et se on kyllä semmoinen, tämä tallenteen tekeminen on aina semmoinen, mitä pitää pohtia. Ja toinen asia tallenteen tekemisestä, mitä pitää pohtia, on se, että onhan meillä oikeus käyttää kaikkia niitä kuvia ja materiaaleja, onhan meidän viittaukset oikein, kun me tehdään tallenne. Eli se, että tallenteeseen ei voi laittaa Akuankan kuvaa, koska meillä ei tekijäoikeudet anna myöten käyttää niitä esimerkiksi meidän slaideissa tai nallepuhuja tai muuta tuommoista sanomalehdistä otettua sarjakuvaa esimerkiksi. Niin niissä tallenteissa on äärimmäisen tärkeä myös muistaa tekijäoikeudet. No sitten se, että verkossa oleminen väsyttää enemmän kuin luokkatilassa oleminen. Tai näin tämä oli ainakin ennen. Et nyt selvästikin tuo tuntuu siltä, että nyt kun me työelämässä ollaan palaamassa takaisin siihen, että meillä on enemmän ihmisiä ympärillä, niin monet on jo huomannut sen, että ja sanoneet ääneenkin, että onpas tämä nyt, kun me ollaan näin paljon ihmisiä yhdessä, niin onpas tämäkin väsyttävää, kun tulee niin paljon aistiärsykkeitä ehkä enemmän kuin siellä kotona on tottunut sitten vastaanottamaan. Mutta niin tai näin, niin ehdottoman tärkeää on se tauotus ja rytmitys. Koneen ääressä istuminen on hyvin staattista ja käy kyllä kehon päälle. Ja sitten se, mikä on semmoista kognitiivista ergonomiaa niin, ja hermostoasiaa, niin ehdottomasti se, että jos ääni kuuluu huonosti tai kuvaa just semmoista, että siitä ei saa tolkkua, mitä siinä tapahtuu, niin se hermosto alkaa väsyä täysin. Ja sitten se keskittyminen alkaa herpaantua. Et se, että miten me pystytään sitä vahvistamaan, mitä meidän kanssa tehdään, että jos ääni kuuluu huonosti tai kuvaa huono, niin mitä me tehdään? Et onko vaihtoehto sitten niin, että pannaan kuva pois, lähteekö se ääni kuuluu paremmin, ja jos ei lähde, niin mitä meidän kannattaa siinä tilanteessa, niin onko meidän vaihtoehtoja sen siihen tilanteeseen. Et se täytyy huomioida ja suunnitellakin aika tarkasti, kun me lähdetään pohtimaan niitä teknisiä ratkaisuja, että miten me hybridiopetusta järjestetään.
Ja ylipäätänsä ihan niin kuin kaikessa muussakin, niin rytminvaihto tekee hyvää ja nämä selkeät hengähdyshetket, jotka voi olla sitä, että otetaan, pidetään ihan muutama minuutin jaloittelutauko, vähän olkapäiden pyörittelyä tai muuta sen sellaista, niin se helpottaa sitä verkon kautta mukana olemista. Nämä varmaankin nyt on ihan mielenkiintoista lähteä katsomaan, pitääkö meidän ottaa nämä samat asiat nyt sitten sinne luokkahuoneen puolelle mukaan, ja varsinkin aikuisopetuksessa, että mitä me tehdään, kun meidän aikuisopiskelijat palaavat tämmöiseen lähiopetukseen, niin millä tavalla me siellä huomioidaan sitten tämä lisääntyneet aistiärsykkeet. Kaiken kaikkiaan niin semmoiset tärkeimmät muistakohdat on nämä, että ohjeet etukäteen kaikille, miten toimitaan tässä tilanteessa, linjojen avaus, että voidaan tarkistaa, että asiat toimii, äänitestit, kuulumiset, kysytään vähän, että miten menee, onko kaikki ok, miltä niin kuin vähän saadaan sitä kevennettyä ehkä sitä tunnetta ja saadaan semmoista osallisuuden tunnetta sinne luotua, myöskin sitä oman äänen kuuluvaksi tekemistä. Siinä olisi varmistetaan, että kaikki tarvittava näkyy sinne verkkoon, kaikki kuuluu ja kaikki ne meidän slaidit aukeaa. Ja tunnin aikana on hyvä varmistaa, että kaikki on edelleen hyvin siellä verkossa ja osallistuvat pystyvät osallistumaan ja osallistuvat siihen yhteiseen toimintaan. Ja sitten se on luennon lopuksi on hyvä tarkistaa, että verkossa olleet on saaneet tarvittavat tehtävät ynnä muut sellaiset ylös, koska he eivät välttämättä ole kuullut sitä tai he eivät näe sinne taululle. Niin että se, että heillä myös varmistetaan, että se on siellä näkyvissä. Tai sitten käytetään jotain yhteistä Classroomia, Teamsia tai muuta, johon ne tehtävät merkitään, niin että kaikki varmasti ne sieltä löytää. Niin sitten ehkä se semmoinen kaikista aina se tärkein, että jos mikään ei toimi, välillä on niitä päiviä, että yksinkertaisesti vaan mikään ei toimi. Niin sitten on niin kuin turha ehkä niin kuin väkisin sitä vääntää. Se on varmaan teillä kaikilla myös kokemuksena, että ehkäpä siinä kohdassa sitten laitetaan nauhoitus pyörimään tai tehdään sitten jälkikäteen nauhoitus, jonka opiskelijat voi sitten käyttää siihen opiskelemaan sen tunnin, tehdä sen myöhemmin, korvata sen tunnin sitten, koska jos ei se toimi, niin sille ei sitten vaan voi mitään. No, tässä oli vähän nyt ajatuksia siitä, että miten tämä niin kuin tämmöinen samanaikaisopetuksen näkökulmasta huomioidaan. Mutta sitten jos me mietitään etävuorosysteemiä ja tätä syklistä vuoroin kotona, vuoroin etänä, niin sitten me lähdetäänkin ihan erilaisesta näkökulmasta. Mitä meidän kannattaa opetella siellä? Voidaanko me hyödyntää enemmän jotain muita menetelmiä, tutkivaa oppimista? Esimerkiksi voitaisiinko me keskittyä siellä etäjaksolla joihinkin tiettyihin teoriaosioihin, laajallisiin taitoihin ja tehdä kenties jotain ryhmätyötä, jos kaikki on etänä siellä. Voisiko flip classroom-tyyppinen oppiminen toimia sen ryhmän kanssa, joka on etävuorossa? Eli meidän täytyy katsoa sitä asiaa vähän toisella tavalla. Me ei suunnitellakaan yhtä tuntia tai kahta tuntia tai jotain tämmöistä pienempää kokonaisuutta, vaan meidän täytyy katsoa niin kuin laajempaa toimintamallia ja miettiä sitä kaiken kaikkiaan, että mitkä menetelmät toimisivat nyt sitten siinä etävuorosysteemissä paremmin ryhmille ja kuka heitä ohjaa näissä eri vaiheissa. Tässä meillä on vähän niin kuin tandem-mallia ja ehkä tämä mun mielestä hyvin, no tähän on hyvä lopettaakin tähän kuvaan. Mennään yhdessä, me voidaan mennä tandemilla niin, että meitä on useampi samassa kyydissä ja samalla mallilla, tai me mennään omilla pyörillä ja tullaan matkaan mukaan. Musta on siinä mielessä hauska kuva, että tässä niin kuin kuvastuu se erilaiset tavat, erilaiset polut, henkilökohtaiset ajoreitit, joilla me päästään siinä oppimisprosessissa eteenpäin. Toisissa sitä oppimisprosessia ohjaa opettaja, joissakin tapauksissa se ollaan me kaikki itsenäisinä omina oppijoina. Kiitokset tästä tällä kertaa.